Uutisista on hyvää päivää. Päivää. Karelian ammattikorkeakoulu ja Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymä käynnistivät yhteistyön liiketalouden koulutusalalla. Tavoitteena oli tunnistaa opintoja, joita merkonomiksi opiskeleva opiskelija voisi hyödyntää tradenomitutkinnossa. Osaamisen näyttö markkinoinnin opinnoissa. Suunniteltu osaamisen näyttö mahdollistaa Karelian ammattikorkeakoulun markkinoinnin perusteet opintojakson suorittamiseen ja toisen asteen opintojen yhteydessä. Lähtökohtana on, että opiskelijan osaamisen tulee vastata opintojakson sisältöä ja tavoitteita. Opiskelija osoittaa markkinoinnin perusteiden tietonsa ja taitonsa portfolion muodossa. Ja markkinoinnin portfolion tekemisessä hyödynnetään kyvyt.fi e-portfoliota. Ja valmis portfolio esitetään ammattikorkeakoulun opintojaksossa vastaavalle opettajalle ryhmätilanteessa. Markkinoinnin osalta menettelyä pilotoidaan vuoden 2015 aikana. Toimittajamme on parhaillaan Pohjois-Karjalan ammattiopiston tiloissa haastattelemassa opiskelijoita liittyen AMK Plus-hankkeeseen. Olen parhaillaan täällä Pohjois-Karjalan ammattiopiston liiketalouden yksikössä ja tässä taustallani ovat opiskelijat Noora Pelkonen ja Elias Vanninen yhdessä opettajansa Virva Tornin kanssa. He tutkivat AMK Plus-näyttöjä. Niin, Noora ja Elias, millaisia suunnitelmia teillä sitten merkonomiksi valmistumisen jälkeen on? Olen ajatellut hakea tradenomin opintoihin. Mm-hmm. Samat suunnitelmat, jatko-opinnot kiinnostaa myös minua. Aivan. Korviini on Virva kantautunut, että ammattiopistolle ja ammattikorkeakoululla on kehitteillä hyvää yhteistyötä ja jatkosuunnitelmia. Kertoisitko hieman tarkemmin näistä suunnitelmista? Joo, me olemme läpikäyneet näitä tutkintojen rakenteita ja huomanneet päällekkäisyyksiä opinnoissa. Ja tästä syystä sitten on lähdetty kehittämään yhteistyötä, jossa merkonomien osaamista voisi hyväksi lukea tradenomitutkintoon. Aivan. Miltä nämä suunnitelmat teistä opiskelijat kuulostaa? No, kuulostaa ihan hyvältä, että pääsis työelämään paljon aikaa kuin normaalisti. Niin, olisi ihan hyvä, ettei tarvitse samoja asioita opiskella uudelleen. Kiitoksia haastattelusta. Oikein hyvää kevättä teille kaikille ja takaisin studioon. Kiitos, Anne-Mari. Seuraavaksi studioon saapuu Karelian ammattikorkeakoulun liiketalouden lehtori Pekka Sivonen. Pekka, ole hyvä. Niin, Pekka. Osaamisen näyttö talouden opinnoissa. Kuinka opiskelija voi osoittaa osaamisensa näissä? Olemme suunnitelleet tähän näyttötilaisuutta, jossa opiskelija saa ennakkoon materiaalin, jota hän sitten käy läpi ennen näyttötilaisuuden tulemista. Ja tässä näyttötilaisuudessa hän sitten ensiksi suorittaa tämmöisen kirjallisen osuuden kirjanpidosta ja sen jälkeen hän sitten tulee haasteltavaksi. Eli tehdään kysymyksiä ennakkoon saadusta materiaalista. Mitä opiskelija hyötyy näistä osaamisen näytöllä suoritettavista opinnoista? Opiskelija saa suoritettua opintonsa aikaisemmin ja sillä tavoin myös nopeuttaa omia opintoja. Ja myös ammattikorkeakoulu hyötyy tästä, koska opiskelija saa tutkintonsa suoritettua nopeammassa ajassa. Ja toisaalta myös sitten ammattikorkeakoulu saa motivoituneita opiskelijoita tällä tavalla. Kiitos, Pekka Sivonen. Kiitos. Kuulostaa mielenkiintoista. Taidan itsekin hakea koulutuksen. Ihanko totta? Mielenkiintoista. Tässä kaikki tältä erää. Hyvää seminaaripäivän jatkoa. Jatkoa.